Moi, mä olen Juhana Aunesluoma ja mä työskentelen tutkimusjohtajana Helsingin yliopistossa valtiotieteellisessä tiedekunnassa. Mä tutustuin pilviin täällä yliopistolla jo monta vuotta sitten, kun hän työskenteli meidän kanssa tutkijana ja me tehtiin yhteistyötä erilaisissa tutkimushankkeissa ja kirjoitusprojekteissa. Näissä vaaleissa mä äänestän pilviä. Mä en ole itse mikään erityisen tyypillinen SDPn kannattaja. Ja aikaisemmissa vaaleissa mä olen useimmiten löytänyt oman ehdokkaani muiden puolueiden listoilta. Mutta tällä kertaa tämä valinta on ollut todella helppo ja pilviä äänestän erittäin hyvillä mielin. Mä jaan hänen kanssaan samat käsitykset yhteiskunnallisesta oikeudenmukaisuudesta ja miten se toteutuu Suomessa, Euroopassa ja maailmalla. Lisäksi mä luotan siihen, että pilvi todella osaa ja kykenee toimimaan politiikassa niiden arvojen mukaisesti, jotka me jaetaan. Politiikassa arvot ei pelkästään riitä, vaan täytyy olla myös kykyä edistää niitä arvoja ja toimia politiikassa, tehdä päätöksiä, neuvotella ja hyödyntää omaa ja muiden asiantuntemusta. Mä luotan pilviin, hänen arvoihinsa, hänen taitoonsa ja kykynsä ja sen takia mä äänestän näissä vaaleissa häntä. Ja kehotan kaikkia muitakin äänestämään häntä ja luottamaan häneen samalla tavoin kuin mä itse luotan.